No niin, tervetuloa uuden videon pariin. Meiltä puuttuu enää... Haistakaa nyt paskaa. Meiltä puuttuu... Haistakaa nyt paskaa. Meiltä puuttuu vähän alle 20 tilaajaa, että mä voin tehdä fanipuhelimen. Ja jos te haluatte, että mä teen fanipuhelimen, niin se vaatii sen 250 tilaajaa ja siinä on uuden asunnon esittelyyn sen 300 tilaajaa ja sen ITX-koneen katsomiseen tarvitaan 400 tilaajaa, ettei ei ole paha silleen, että kyllä se ihan helppo on ja näin, niin joo. No, mä ajattelin, että tää olisi tämmönen vlogi aiheinen, että niin ja nyt löytynyt ja muistitikkuet saada jotain Niilon juttuja tähän ja näin, niin niin no kumminkin kiitos, että olet tilannut kanavani. Ja nyt kun mä oon vähän paremmassa hapessa, niin mä ajattelin, että mä yritän tehdä videoita mahdollisimman paljon, että teille tulis tylsää päivää tai vastaavaa, mutta mitään en lupaa. Kun en mä käynyt koko ajan jaksa videoita tehdä ja näin, niin joo. Se on täältä erää. Moro!